Tämän viikon otetaan yhdet jaksossa, puhumme muun muassa siitä, onko meillä jotain incel-jonneja vastaan. Myöskin käydään läpi Represedän seksuaalihistoria, eli kuinka monta sataa niitä daameja oikein onkaan ollut? Milk is for babies! Real men drink beer! Otetaan yhdet podcastit tarjoaa. Kalevala Kasino. Ja siitä se taas lähtee. Tervetuloa kuuntelemaan ja tubeen katsomaan. Otetaan yhdet podcastia. Bodycastia. Minä olen Teemu Pastori Potapov ja vastapäätäni istuu Renne. Olen 4-5 korppila. 4-5 repesettä 4-5. Ja kertoman mukaan, perimätiedon mukaan olemme täällä puolella Jokke. Kyllä, eli olemme Turussa jälleen kerran täällä ravintolan Samppa-linnassa jaksoa nauhoittamassa erittäin miellyttävissä maisemissa ja tiloissa. Ja, niin, no, Turkuun saapuminen aina jo itsessään jonkinlainen henkinen haaste ja mielentila, niin mikäs meillä täällä on ollessa? Niin viime kerralla kyselimme, tai mä kyselin omassa somessani, että millä puolella Jokea sitä nyt ollaan, niin, koska olemme Tuomiokirkon puolella, juu, niin olemme tällä puolella Jokea. Kyllä, juurikin näin. Ja Samppa-linnasta kannattaa muistaa, että täällä on näin torstaisin, kun nauhoitetaan, tätä Otetaan yhden podcastia, niin täällä on aina live-akteja. Mm-hmm. Ja 5.8. eli nyt sillä viikolla, kun te kuulette tämän jakson, niin esiintyjänä on Teflon Brothers. Kyllä näin. Teflorit ottaa lavan haltuun täällä, joten tulkaa paikalle nautiskelemaan live-tunnelmasta, ja siis ne on huikeat artisteja, tämä on tullut koko kesän muutenkin, että varmaankin ainakin kaikille turkulaisille ihan suhteellisen tuttua kauraa. Mutta tosiaan Samppa-linna, the place to be, jos Turussa ollaan. Ja kuten tube-kuvasta näkyy, käsissämme on helmeilevän kylmät 8-bit brewingin, mulla on Easy Mode Classic Pilsneria. Mm. Mulla on taas Holding the Line Old School IPA. Ja mikä parasta, 7.8. eli toisin sanoen ensi viikon lauantaina. Kyllä. Järjestämme Keran halleilla Espoon Kerassa. Otetaan yhdet Bissen lanseerausbileet. Kyllä näin. Tätä on nyt tässä pitkään jo hehkutettu, että meiltä on tämä Otetaan yhdet olut tulossa. Ja sehän on jo selvää ja tiedossa, että se on 8-bit Brewingin tekemä olut. Ja sekin on ollut tässä jo jonkin aikaa tiedossa, että se on tämmöinen niin sanottu sour-olut. Mutta nyt sitä on sitä ensikäistä makua, että minkä makuista se on. Sitä tässä on pihdattu tähän viime viikolla, tuolla meidän Twitch-livessä ja vähän maisteltiinkin. Kyllä, ai niin, joo, totta. Herkullista on, ja myöskin, että mikä on kyseisen oluen nimi, niin haluatko ensin kertoa nimen vai maun? Kummalla mennään? No jos mä pohjustan tätä sillä tavalla, että 8-bit Brewing nimensä mukaisesti pohjaa juomiensa nimet aina tämmöiseen 8-bittisiin, 64-bittisiin videopelimaailmaan. Sieltä tämä kuvasto lähtee ja tämä nimien etymologia lähtee ja ponnistaa. Niin, no, nimen keksiminen meni sillä tavalla, että mä itse funtsin 8-bit Brewingin toisen omistajan kanssa sitä, että mikähän se nimi voisi olla. Mm. Ja yhtäkkiä siihen paikalle kurvaa pienessä sievässä oleva eli, Renne. Eli harrastanut kohtalaisen päihtynyt. Renne repesi sitä korppila ja heittää tämän nimen vaan, se nimi on tää, boom, ja lähtee pois. Me oltiin molemmat monttua auki, että ei saatana, toisen nimi on. Ja nimi on. Nimi on Game Over. Mikä sen sopivampaa meille tehdä? Nimenomaan. Sour olut nimetään Game Over, ja tosiaan jatkan, että jonkin verran tuli meidän viime torstaisessa Twitch-livessä tuli paljon kysymyksiä siitä, että saako tätä Rovaniemelle, saako tätä Jyväskylään, niin menkää paikalliseen K-Markettiin kauppiaalle toivomaan, että 8-bit Brewingin Game Over bissejä myyntiin. Just näin. Ja siis me molemmat olemme suuria tämmöisen sour-olujen ystäviä, eli hapanolut, niin mä en tiedä, sanotaan käytetäänkö sitä suomeksi edes tämmöistä hapanolut-termiä, mutta sour ale oluiden ystäviä, ja 8-bit Brewinghan tekee ehkä parasta souria, mitä tästä maasta on ikinä saatu. Heillä on parikin eri makua, on tämä Resident Evil 2 ja sitten on toi Call of Fruity. Niin tämä
siis heitse olivat sitä mieltä ja me olemme sitä mieltä, että tämä meidän ollut game over, se on itse asiassa vielä parempaa kuin nämä kaksi aiemmin mainittua. Ja maku. No, maku on päräyttävä. Ja maku, jos yhtään osaatte arvata, te leikitään tämmöistä ajatusleikkiä. Mm. Ananas kuuluu bisseen. Juuri näin. Eli makuna on siis ananas ja passion hedelmä. Kyllä näin on, ja tässä tätä makua pohdittiin silloin omilla tahoillamme. Ja muistaakseni se meni näin, että me oltiin menossa yhdessä salille vai puhuttiinko me puhelimessa ja mä olin funtsinut omalla tahollani ja sä olit omalla tahollasi. Ja sitten heidän firman päässä oli mietitty niin kuin näitä makuja myöskin. Joo, ja mä soitin sulle, että mä mietin tätä makua, mites ananas? Ja sitten sä alat meuhka, ei vittu, mä mietin eilen ihan samaa. Ja sitten he oli miettinyt ihan samaa. Joo. Eli tämä oli selkeästikin nyt niin kuin... Kaikki tähdet olivat kohdillaan, galaksit. Joo. Ja sitten se tämä passionhelma tuo siihen semmoista tietynlaista mukavaa sitä korostaa sitä happamuutta, mikä tietysti tämmöisessä saura-eilissä on mukava olla. Hedelmäinen hapan, aivan saatanan virkistävän, pirteen makunen olut. Tulkaa kerran hallille silloin 7. päivä, eli ensi viikon lauantaina sitä maistelemaan ja dokailemaan ja viihtymään bileissä, missä meillä on myöskin helvetin kovat artistit paikalla. Meillä on muun muassa DJ Supertyyli, meillä on Temper 2, meillä on Töölön Ketterä, meillä on Pale Face. Näin niin kuin muutamia mainitakseni. Morjesta pöytään ja pullot sileeksi. Kyllä me. Pullot sileeksi, toimii hyvin. Ja tätä meidän bissejä on siellä myynnissä, kuten on myös kaikkia muitakin 8-bitin tuotteita. Mm. Tervetuloa meidän kanssa päihtymään. Kaikille on vapaa pääsy. Mm. K18 ja knoppitietona nyt sen verran, että olemme olleet yhteydessä siis, onko se aluehallintovirasto? Elikkä AVI, joo. Ja me saamme ottaa sinne paikan päälle 250-300 henkilöä, joten be quick or be dead. Älä jää rannalle ruikuttaa, nyt tulee ehdottomasti tämän kesäkauden kovimmat bileet stadissa. Sanoisin, olisikohan se siinä noin niin kuin sitten 5 aikaa varmaan ehkä ihan viimeistään pistetään bileet käyntiin, näkisin näin, niin kannattaakin olla hyvissä ajoin paikalla jo, niin pääset sitten ainakin mukaan juhliin. Et kyllä sinne mahtuu, mutta tulkaa nyt silti ajoissa. Viime viikon jaksosta sain vähän palautetta. Itse asiassa säkin olit tainnut saada, joku oli ottanut pikku videokaappauksen siitä mun aika yksityiskohtaisesta cockringin ja flashlightin yhteen törmäyksestä. Että nyt venytellään hyvän maun rajoja tai jotain tyyliä tämmöistä. Että vähän nyt, se myöskin ehkä fiilisteltiin sitä. Vähän fiilisteltiin, joo kyllä. Ja mua itseäni hirvittävän paljon nauratti tämä palaute sikäli. Että mä jäin sitä niinku miettimään niin, että mitä rohkeammin me puhumme asioista, niin sitä enemmän koko ajan pushing the boundary, sitä pidemmälle koko ajan pitää mennä. Niin, tiedätkö sä kertoa kyllä, näistä asioista? Kyllä. Edelleen, kun haluamme purkaa näitä myyttejä, stigmoja ja kaikkea muuta, mitä tulee esimerkiksi tähän miehen seksuaalisuuteen tai pariskuntien yhteiseen kimppakivoihin, mihin ikinä. Niin, tai se niinku ihan raakaan runkkaamiseen, tekopillulla. Niin. Edelleen. Miksi naiset saavat puhua siitä, että heillä on niin Mutta ihanaa.fi on se paikka, mihin teidän kanssiin mennä hakemaan niin cockringit kuin dildot kuin kaikki muutkin. Ihanaa.fi on osoite. Koodi on otetaan yhdet miinus 10 pinnaa tolla koodilla kaikista mahdollisista vermeistä ja härpäkkeistä, niin näistä 50 Shades of Grey BDSM-seteistä, niin voi vähän turvallisin mielin rouvan tai herran kanssa toteutella fantasioitaan 100% tyydytystakuulla. Juurikin näin. Ja kesäkuntoon vielä ehti itsensä vetää, että nyt on kesäkuntoon, mutta sanotaan, että kesäkuntoon voi ylläpitää sitten tuolla The Park Hiatsussa, eli Helsingin akuuteemalla ulkosalilla. Ja nyt on erinomaisen hieno tarjous siinä mielessä, loppukauden kortti, eli loppukesän voimassa oleva chetti tuonne Park Hiatsuun, niin se on vaan 60€ koodilla otetaan yhdet, ja kausia nyt jatkuu ainakin niin tämän heinä, elo, ja varmaan vielä syyskuullekin, jos vaan säitä riittää, ja siltä nyt ainakin näyttää, että riittää, joten kannattaisi kortti viimeistään, kiitos ilmastonmuutos nimenomaan, eli viimeistään nyt kannattaa käydä se 60€, se on halpa. Ja Helsingin Vuosaaresta, Aurinkolahdesta löytyy The Park Hietsun padelkenttä, stadin akuuteen padelkenttä. Arkisin 10-14, niin koodilla otetaan yhdet 25€. Timma pääsee lätkimään sitä laiskojen tennistä. Ja Dick Johnsonilta. Mm.
Niin kuin kuvasta näkyy, jos tubea katsotte, mun parta on aika ruokkoamattoman näköinen. Ja kyllä. Tästä on, kyllä. Tähän on, kyllä, kiitos. Tähän on syynä parturini Esko Vainaa, nimimerkki Esko Vainaa. Esko on oikeasti kohta Vainaa, jos ei tule lomilta pois. Hänen kesälomansa mä en ole päässyt ja tämähän rehottaa niin kuin tommosen spurkun parta, mutta mä toivon, että mä kohta pääsen parturiin. Ja muistakaa myös se, että Dick Johnsonilta löytyy mun oma partaöljy Holy Water, ja se mun siivu siitä partaöljyn tuotosta laitetaan Suomen eläinsuojeluyhdistykselle hyvän tekeväisyyteen. Ja ensi viikon, eli toisin sanoen maanantai, sanos Renne, mitä se näyttää, maanantai toinen päivä ja sunnuntai 8. päivä kaikille, koodilla otetaan yhdet 15, minus 15 pinnaa kaikista tilauksista. Eli käykää tilaa Holy Water, käykää tilaan pallivahaa, darranpoista ja mitä ikinä kaikkeen hiusvahaa. Ja siis en voi kyllin kehua tätä Holy Waterin erinomaista, paitsi sitä sen rakennetta ja toimivuutta, niin myöskin se tuoksu on aivan kertakaikkisen mainio. Siitä ollaan tässä muutaman kerran keskusteltu, mutta sitä kun nyt on käyttänyt, niin homma vaan skulaa. Ja sitten Next Story, jos haluaa jotain fiksua luettavaa. Ja itselläni on täällä niin kuin lukemisen tai kuuntelemisen alla, niin mulla on, sanoko sulle tämmöinen nimi kuin Danny Trejo. Danny Trejo, kyllä totta kai. My legenda. Life of Crime, Redemption and Hollywood. Oh. Niin Danny Trejon itsensä lukema kirja omasta elämästään. No nyt Danny on kova. Trejohan on semmoinen ikoninen hahmo. Aina se latinokonna. Aina se, niin. Mutta hän on siis oikea latinokonna. Token latinokonna. Niin, mutta hänellä ole tämmöistä niin kuin jonkun, niin, kuunnakaa kirja, ja nimi on vähän viittaa ehkä siihen, että ei se ihan pelkästään niin kuin Hollywoodissa hänen kielmi-imagonsa ole syntynyt, että sen eteen on ilmeisesti ihan oikeastikin tehty töitä. Mun mielestä oli makea kuunnella tuota kirjaa, kun se on justiin Dannyn itsensä lukema. Hänelläkin aika karkea ääni, semmoinen miehekäs. Mutta koodilla otetaan yhdet, niin mennään edelleen näissä Renne Repesitä Korppilan synttäreiden, 45-vuotissynttäreiden jälkipoltoissa. Juh. Niin 45 päivän ilmainen kokeilusetti, koodilla otetaan yhdet. Kyllä. Hei, tosiaan nyt kun mainitsit noin synttärit, niin tässä kohtaa haluan palata tuohon viime viikon lauantaihin. Ja ai vitsi, miten hieno päivä. Siis niin älyttömän hieno päivä, siitä siis kiitos kuuluu ennen kaikkea Teemu sulle. Sä olet järjestänyt niin helvetin hienot synttärit, että vittu, ei siis, ei voi sanoin kuvata, kuinka hieno päivä se oli. Mä sanoin tämän jo silloinkin, mutta silti mä haluaisin myöskin tässä sanoa, että kuinka todella otettu ja kuinka onnellinen mä olin siitä, mitä sä, ja olihan se nyt muutama muukin meidän ystävämme siinä ollut, mutta et siis pääasiassa siis, vaikka sä yritätkin vähän kunnia tässä väistellä, niin sähän sen olit hoitanut, let's fucking face it, ja siis oli kyllä niin hieno ja onnistunut kesäinen päivä Helsingin edustalla, lähdettiin vähän veneilemään tämmöisellä 10 hengen botskilla, ja sitten siellä oli meillä vähän vesiskootteria ja tämmöistä, mikä sitten on tämä jetboardia, me itse pääsin kokeilemaan. Flyboardia, siis semmoista, missä siis jalat sidotaan sen lautaan ja sitten vesisuihku työntää sua ylöspäin. Herran Jumala, se oli siis vaikeeta. Se oli vaikeeta, pitääkin muuten laittaa sitä vähän someen matkuun, koska siitä on jonkin verran videoklippejä, mä oon vähän nyt julkaista niitä, mutta siis se oli todella hauskaa. Joo, Helsingin Vene tarjosi meille tämmöisen aivan fantastisen hienon päivän ja siis kaikki järjestelyt oli aivan täysin priimaa, ajeltiin vähän siinä Helsingin edustalla ja mentiin Vuosaaren eteen ja se oli kyllä mahtava kokeilla, vedettiin esiin tämä flyboardi, kun sä olit saman tien, mahtavaa, metsi lähtee kokeilemaan, mutta sitten kun mä katsoin sitä sun niinku tekemistä siinä niin, ja selkeästi huomasin, että se oli fyysisesti aika raskasta. On, se on tosi raskasta, siinä on siis niinku vartalo varsinkin todella kovilla ja sitten tietysti kun oli siinä jo sanotaanko pikkusen virvokkeita jo nautittu, niin oli semmoinen tietyllä tavalla ehkä vähän niin kuin aivojen tietyt toiminnot, ei ihan niin skarppeja, mutta pääsin mä muutaman kerran sieltä aika hyvin nousemaan, mutta semmoinen, mitä mä olin se 25 minuuttia siellä vedessä aivan sen kanssa. Aivan pitun loppu. Siis mä olin aivan loppu. Niin vasta sen tajuskin, kun tuli sinne veneeseen, että kuinka helvetin loppu sitä olikaan. Sitten meillä oli tämä vesiskoottori, joka liikkuu tässä 120. Sä kävit ystävämme aikuisen miehen, joka on valintansa tehnyt kanssa vähän vetelemässä siellä, urku auki. Mutta kyllä mä katsoin siinä, kun sitä flyboardia testasit, ja sitten kun siinä vaiheessa, kun sä pääsit
vähän korkeammalle veden, niin näytti ihan Iron Maniltä. Just näin. Niin. Semmoinen olo siinä onkin. Ainoa mikä siinä oli jossain kohtaa, kun se yritit sillä kropalla, sillä kala kuivalla kyllä, maalla. Kyllä, lentää ikään kuin lintu siinä. Mutta Helsingin vene on se paikka, mihin kannattaa kääntyä tällaisien palveluiden tiimoilta. Ottakaa haltuun IG:ssä @helsinginvene ja ottakaa sinne yhteyttä, niin unohtumattoman päivän saatte kyllä aikaiseksi. Ja myöskin Vallikseen, Timpalle, aivan megavitun isot kiitokset. Siellä Valliksessa oli sitten hienot jatkobileet järjestelty ja näin, että siis... No, jos haluatte hyviä synttärin jatkobileitä, niin Vallis on... Ja siis no sitten täytyy sanoa, että nämä synttärit jatkuisivat 3 päivää, että siinä sitten tietty oli, sanotaanko, että se välillä vähän se ryhmäkin vaihtui, kun kaikki ei kato päässyt lauantaiksi, niin sitten osa liittyi seuraavaan sunnuntaina, ja sitten vielä maanantainakin oltiin muutaman hahmon kanssa tuolla, ja sitten iskikin jo kuolema siinä sitten joskus maanantain, tiistain välisenä aamuna, joskus 5 aikaa mä sitten ikään kuin naulasin itseni arkkuun, ja Frankenstein ja Draculan lapsi meni sinne pikku happea ottamaan. Mutta nyt on Resurrection. Resurrection, olen palannut ja kuullut nouseta. Halleluja, hän elää. On 4/6 odotellessa, mutta seuraavaksi muuten sun synttärit. Okei, se on vasta 4/8. Odotellaanko 50? No, katsotaan. On mitä tässä nyt odotellaan tai erotellaan. No niin, mutta... Palautteeseen tuossa, kun siitä me suuresti arvostamme ja pidämme siitä, että ihmiset kommentoi ja laittaa viestiä niin Instagramissa kuin tuohon YouTube-kommentteihin. Tilatkaa, subatkaa, kommatkaa, tykätkää, runkatkaa, vempatkaa ja niin päin pois. Mutta kun ollaan välillä puhuttu näistä inseleistä. Joo, kyllä. Eli vapaa... ei vapaaehtoisesti, involuntary. Tahdottomassa, siis epävapaaehtoisessa selibaatissa elävistä ihmistä, ei se oikein. Tahdonvastaisessa selibaatissa. Siis hahmoista, jotka en saa pillua, koska ne on niin luusereita. Tuottaja, pystynkö mä feidaamaan kuvasta mihinkään suuntaan? Involuntary celibacy on siis varmasti nyt kaikille tuttu, tai kaikille, mutta suht tuttu termi. Varsinkin niin, niille, jotka ovat inseleitä. Moikka. Moikka. Niin, no niin, mutta asiaan. Mut siis, no tästä asiasta on puhuttu muutama otteeseen ja sain siis, tässä molemmat ollaan saatu täältä samaiselta henkilöltä. Tulen palavaa palautetta. Hän on lähettänyt mullekin 2 tai 3 viestiä, sullekin pari. Jos niin kuin nimimerkki on Ylilauta User 3432, niin... mä tiedän. No joo, mutta siis oli tämä palaute nyt tosissaan lähetetty tai ei, niin, niin koska tämä ehkä kertoo kuitenkin jonkunlaista laajemmasta ilmiöstä ja mä jonkin aikaa sitten halusin tarttua tähän, vähän niin kuin unohdin tämän. Mutta hän on kirjoittanut, miksi helvetissä suhtaudutte siinä sun ja sen toisen tyypin keskusteluohjelmassa niin ylimielisesti inseleihin? Ja sinä varsinkin, kun koko ajan haukut, mieti, että miltä itsestäsi tuntuisi, jos et saisi pariso- tai seksisuhdetta, vaikka haluaisit. Osaatko ees asettua toisen ihmisen asemaan itse, sit ees. Jos sullekin olisi jaettu elämään vähän huonommat kortit kuin meille, niin voisi olla vähän eri ääni sullakin kellossa. Haukutko sen takia, kun haluat vaan mielistellä naisia? Voisit sinäkin alkaa vähän antaa enemmän respektiä, etkä vaan haukkua inseleitä koko ajan. Hyvä se on haukkua, jos itse aina saa. No ei, siis oikeasti, jos nyt tuosta riisutaan kaikki huumori ja semmoinen kainalupieruhuumori pois. Niin siitä tyhjä näyttö. Ei. No mikä, tuossa on oikeasti hirvittävän hyvä pointti sikäli, että kun ollaan paljon puhuttu siitä, että me ollaan pitkiä, kohtuullisen, ei olla sieltä geenialtaan matalammasta päästä, että meillä on jonkin verran ulkonäköä, kuitenkin molemmat olemme ekstrovertteja, supliikkeja tyyppejä, ja totta kai tämä meidän niin kuin tämmöinen sosiaalinen positio edesauttaa myös siinä tämmöisessä pariutumisprosessissa, varsinkin baarin tiskillä, moikka, moi, pusi, kisi. Ja muistat, että kun on aamupoiki.
Niin sä edelleen surffaat sillä samalla saatanan no, aalolla, mikä on 20 vuotta vanha niin, aalto. No, kuten nähdään, mulla sentään on se aalto toisin kuin tällä. Niin, mutta ei se ole, hänellä on hyvä pointti. Ajattele, jos sulle olisi jaettu huonommat geneettiset kortit esimerkiksi. No, mutta siis mitkä on huonommat geneettiset kortit? Sanoitko sä nyt tällaisen klassisen liberalismin edustajana niin, että jokainen on oma onnensa seppä? Kyllä. Mä sanon tasan vittu niin, että on jo just tuommoista tyypillistä uhrivinkumista. Että mitä vittua sä niin projisoit muhun sitä, että sä saat persettä. Sen sijaan tekisit itse duunia no, sen eteen, että sä saat sieltä mene salille, okay. Käy kouluja, okay. Lopeta se paskan syöminen. Niin kuin. Joo, kaikki toi on samanaikaisesti totta, mutta esimerkiksi mä en häntä tiedä, en tunne kuka tämä niin, hahmo en mäkään, on. En mäkään. Mutta vaikaa. Jos ajatellaan ulkonäöllisesti, kun me ollaan puhuttu esimerkiksi, yksi jakso oli se, missä puhuttiin, että miksi pieniä miehiä, lyhyitä miehiä saa tölviä. Kyllä. Jos on esimerkiksi pituudeltaan niin kuin vertikaalisesti rajoittunut. Mm-hmm. No tiedän silti vitusti pieniä miehiä, lyhyt miehiä, jolla on parisuhde. Ei se ole se mikään, se on vaan niin kuin se, että se on rajoittama tekijä joissain tapauksissa. Entä sitten, jos ihminen on oikeasti introvertti, että hän ei vaan saa aikaiseksi vastakkaiseen tai samaan sukuun, mistä ikinä kukaan preferoi, niin saa kontaktia? No onko se silloin yhteiskunnan velvollisuus sitten järkätä hänelle vittu treffit? Mutta onko se meiltä oikein, Linda Lampenuksen kanssa? Onko se meiltä oikein, älä liioittele, onko se meiltä oikein dissata heitä? On se meiltä oikein dissata heitä, miksi? Jos he on katkeria siitä, jos he sylkee yhteiskuntaan ja maailmaan semmoista katkeruuttaan siitä, että he että siis tämä koko incel-ajatushan, siis eihän puhuttaisi inseleistä, jos ei olisi tätä tämmöistä tietyn tyyppistä netissä mouhoavaa, finninaamasten läskien armeijaa, jotka on naisille kiukkusia siitä, että kun hyvännäköiset naiset haluaa hyvännäköisiä miehiä, eikä heitä, kun he on tämmöisiä täysin hyödyttömiä pällejä, jotka ei pysty niinku edes pitämään keskustelua yllä, jos nainen on paikalla, niin he itsehän on luoneet sen tilanteen, missä heistä edes puhutaan jonkunlaisena ryhmänä. Hehän sylkee sitä katkeruutta ja vihansa maailmaa kohtaan, niin silloin, tiedätkö, selkeästihan siinä on niin kuin sit joku semmoinen ongelma, mikä itsekin tiedostaa itsessään, niin miksei voisi myös keskittyä tai tehdä vaikka asioita, sitä voisi parantaa. Joo, mä allekirjoitan ton, että jokainen meistä on oman onnensa seppä. Tietynlainen tämmöinen, voisiko sanoa nyt reaganilainen ajatus siitä, että ehkä tämän perus yleensäkin tämmöinen vapaan saatana ääriliberalistisen ajattelun ajatus. Niin, mutta tämän päivän narratiivissa, jos sanot olevasi liberalisti, olet äärioikeistolainen. Niin, no tai libertaari tai mikä niin, mutta oli miten oli, niin. Mä tässä siteraan sua. Ja. Molemmat totuudet ovat olemassa samanaikaisesti. Ehdottomasti. Että yhtä lailla se, mitä hän kokee, tämä ylilauta Jonne, mikä täällä oli 3, 4, 5, 6, mitä hän kokee, se on samanaikaisesti olemassa, kun hän kokee niin, ja varmasti monet muutkin inselit. Joo. Ja tässä insel-sanassa tai tässä akronyymissä, niin. Ai vittu, dropping gems, uh-huh. On tärkeää juuri tämä involuntary, se on tahdoton. Tahdoton, hän itse haluaisi parisuhteen, mutta hän ei sitä saa aikaiseksi. Mutta samaan aikaan myös, että joo, mene salille, sivistä itseäsi, älä vaan pelaa sitä mitä näitä, mikä tämä on, COD, mitä nämä on? Counter-Strike tai Call of Call of Duty. Call of Duty. Niin, joo, COD. Ei, joo, mutta Counter-Strike on se, mitä näin mä pelaan. Okei. Okay. Terveisin, Mörkkyrepe. Ei, kun kysy meidän kuvaa, että hän on entinen insel. Entinen? Totta. hän oli toisessa pelikaupassa. Mä olin sentään tässä pornokaupassa. No mä mietin, että onko tässä jonkinlainen korrelaatiosuhde sitten, kunnes meidän tuottajamme löysi itseään sairaalasta tulehtoa. No ja sitten eteenpäin. Joo. Mutta siis, kun hän löysi kehon rakennuksen, mielenlääkkeet, Jeesuksen ja bodauksen. Mutta siis niin kuin molemmat totuudet ovat yhtä aikaa olemassa. Ja mulla riittää, kun let's face it, totta kai mä oon onnellinen siitä. Totta kai mä oon tehnyt, niin kuin sinäkin, töitä sen eteen, että sä olet siinä positiossa, missä sä olet. Vaikka tämä positio on niin kuin suuressa mittakaavassa tosi pieni. Niin, nyt kun sitä kusipäisenä puhutaan, että me ollaan sen vitun positiossa, mutta kyllä me tajutaan, että me ollaan ihan jokeja. Mutta silti, kun niitä naisia nyt ei ole ikinä tarvinnut niin kuin poiskaan, tai se silleen niin kuin mutta sanotaan näin, puhutaan nyt vittu rehellisesti. Niin. Cut the bullshit. Niin.
Pana 10 äijää riviin, me ollaan yksi niistä. Niin. Kyllä me sieltä noustaan kuitenkin cream of the crop. Niin, jollain tavalla. I'm a cream jollain of the crop, siis, I rise to the top, niin, I never eat a pick, because a pick is a cup. Niin siis nousee, kunhan sä erotut jollain tavalla. Siis, että eihän, mä puhu nyt pelkästään niin esimerkiksi ulkonäöllisesti. Niin, jos mä tarkoitan, että sä erotut sieltä jollain tavalla. Siis, että, ja sehän on loppujen lopuksi tärkeää, että ei miehenä, tai ihmisen, mutta mä ajattelen sitä niin miehen näkökulmasta, ei, mä niin kuin pidän mitään sellaista illuusiota tai kuvittelen, että kaikki naiset haluais ikinä mua tai mun tai sun, meidän kaltaisia miehiä, ei tietenkään halua, mutta tietty prosentti aina haluaa, ja se tavallaan niin kuin riittää, niin kuin raastisanottuna, että hyvin harma, en mä tiedä oikein, onko semmoista miestyyppiä, no niin kuin ulkonäöllistä, joka vetoisi yli 90% niin kuin naisista, että kyllä naisilla ja niin kuin miehilläkin vaihtelee hirveästi semmoista, niin, minkälaista, niin. Mutta että just, että esimerkiksi tässä niin kuin tulee tämä yksi kohta, missä hän hyvin paljastaa tavallaan tämän ajattelunsa ja oletusten virheellisyyden, on se, että esimerkiksi mä tekisin mitään asioita mielistelläkseni naisia, niin kuin, että mä millään tavalla treenaisin, pitäisi ulkonäköäni, kuntoani yllä tai pukeutuisin tai tekisin töitä, hankkisin rahaa missään. Tai mä tekisin elämässäni yhtään vittu mitään naisten saamisen takia. Se on se virhe. Ei. Se on se virhe. Onko se tiedostamaton? Ei, vaan se on seuraus siitä, että sä pyrit elämässäsi parantamaan itseäsi, elämään mukavaa, miellyttävää elämää niin kuin henkisesti kuin tulotasollisesti ja fyysisestikin. Ja kaikki semmoinen on, ja niin kun sä teet tällaisia asioita, niin siitä se väistämätön, niin sivutulos on se, että sä myöskin esittäydyt, näyttäydyt ns. Haluttavana kumppanina. Ja sitä niin nämä ihmiset oikein ymmärrät, ne luulee, että kaikki asiat pitäisi tehdä sen pillun saamisen tai tyttöystävän saamisen eteen suoranaisesti. Ei, vaan sun pitäisi haluta itse parantaa itseäsi. Jos sä oot vittu looseri, niin päätä ensimmäisenä, että sä et ole looseri. Mikä on looseri? No, mä inhoon sitä sanaa. No, esimerkiksi, kyllä mä sanon suoraan, että looseri on semmoinen jätkä, joka jossain netissä vittu vihaa naisia sen takia, kun ne ei anna sille pillua. Se on looseri puhetta. Heidän totuutensa on heidän totuus, ja mun totuus on mun totuus, ja mä en niin kuin venytä mun totuutta tippaankaan tällaisten vittu vinkujen takia. Ton mä ostan sikäli, että vihataan naisia, niin. Että ikään kuin se olisi naisten vika. Ei, se on sun oma vika. Mm. Mä ostan, niin kuin, että se ei ole naisten vika. Että sun pitää itsekin nähdä vaivaa. Toki incel-ilmiökin karsittaisiin varmasti minimiin, jos ihmiset uskaltautuisi enemmän tilaamaan vaikka ihanaa.fi:stä tuotteita tai käyttämään prostituoidojen palveluja, eikä siinä olisi tavallaan tietynlainen stigmatisointi sen ympärillä poistettaisiin, että se ei olisi enää semmoista salamyhkäistä, ja vaikka se Suomessa on, miten tämä nyt lainsäädäntö menee, onko se laillista ostaa tai myydä, mutta parittaminen, tai miten se nyt ikinä menee? Parittaminen on laitonta. Mutta kuitenkin, että jos goali on sen pyrstön nostaminen, niin siihen löytyy varmasti kyllä keinoja, mutta ensisijaisesti, ja kun mekin puhuttiin tässä siitä, mikä jäi mulla tuosta, kun me puhuttiin niin paljon tästä ulkonäköaspektista, kun loppuviimein, mekin ollaan siitä puhuttu, on naisia, jotka eivät nykystandardeilla tai semmoisella kauneustandardeilla mukaisesti ole ehkä kaikista, niin kuin se kauneimpia sillä tavalla, sitaateissa. Niistä missi. Missi luukki, niin he ovat aivan fantastisen ihania tyyppejä, koska se luonne on se kaikista tärkein. Näytä mulle maailman kaunein nainen, mä näytän sulle miehen, joka on kyllästynyt häneen. Tiedätkö se niin kuin tällä ajatuksella? Ja miestä, että on kusipää. Niin. Mut pointti on se, että kauniistakin ihmisestä tulee täys mulkku miehestä tai naisesta, jos hän avaa suunsa. Just näin. Et kyllä sillä niin kuin esimerkiksi, oli se sitten naismarkkinoilla, miesmarkkinoilla, mikä ikinä tahansa, mennään markkinoille, terveisin Dingo, niin se, että sä avaat suus ja sieltä tulee semmoista fantastista tekstiä ja ajatuksia, kirvoittavaa tekstiä, ja sä pidät keskustelua yllä, ja sä olet huumorin tajunnut, ja sä osaat nauraa itsellesi. Just näin. Tiedätkö, sä osaat viihdyttää, ja susta on niinku, eikä, mä niinku tota tekstiä kuunnellessa jäin miettimään, että onko tarkoitus nyt hankkia parisuhdetta, pitkäaikaista kumppania, vai se yhden illan
pyrstön nosto. Niin. Että kumpaa tässä nyt niin kuin haetaan? No siis sekä niin kuin hän sanoi tällä, että kaikki ei saa, että jos et itse saisi pari tai seksisuhdetta, vaikka haluaisit. Mutta mä myönnän. Mä myönnän. Niin. Mun on vaikea mennä noihin kenkiin, koska mulla ei koskaan ollut tuota ongelmaa. Niin, että miltä musta tuntuu, jos mä en saisi seksiä tai parisuhdetta, niin silloin mä varmaan tekisin asialle jotain. Sen takia musta oli tosi mielenkiintoista lukea Hesarista tämmönen artikkeli. No, joo, tämä oli kiinnostava. Missä 30-vuotias helsinkiläinen Petteri, joo, niin kertoo, siis tämän artikkelin otsikko on omasta tahdosta ilman. Joo. Ja tässä on siis haastateltu ihmisiä, jotka elävät selibaatissa ihan omasta tahdostaan. Ihan, ja nyt tämmöisellä nopealla mennään shikaaniin ja vähän ohitellaan kurveja, niin nunnat, katoliset papit, okei, vähän isolla telalla piirretään, mutta he elävät omasta tahdosta ilman sitä tietynlaista seksin, kun me eletään semmoisessa maailmassa, mikä on seksin täyttämää, kyllä, jopa pornografisen kuvaston täyttämää, niin nämä ihmiset ovat päättäneet, että mä haluan elää niin kuin he ovat eläneet vuosia vapaaehtoisessa selibaatissa. Joo, mä kanssa siis silmäilin tuota artikkelia, ja mikä se oli hänen nimensä, Petteri. Petteri nimi muutettu, kertoo just tässä, että kuinka hän on jo ikään kuin jossain 7 vuotta. Nuorempana miehenä ymmärtänyt jotenkin sen, jotenkin semmoisen, että kun hän ymmärsi luopua siitä semmoisesta jatkuvasta seksin niin kuin jahtaamisen pakkomielteestä ja tarpeesta, niin hän koki jotenkin vapautuneensa ja huomanneensa olonsa ja elämänsä paljon kevyemmäksi, kun se ei enää ollut semmoinen jatkuva ajatus mielessä, että seksiä pitää saada, että kumppaneet pitää saada. Ja mun mielestä sekin on hirveän mielenkiintoinen ajatus. Kuinka pitkä aika sulla on ollut niin kuin tämmöisessä, no oli sitten vapaaehtoinen tai mikä ikinä tahansa, niin on ollut semmoinen pisin ajan jakso, milloin sä oot elänyt? Että mä en olisi harrastanut niin kuin seksiä, siis tosiaan muuten silloin, vetäisi toi kundi muuten hanskaa. Ja siis, onko se myöskin onko se täysin sillä tavalla, koska sitäkin voidaan miettiä monella tavalla. Siis Petteri vai inselijonne? Ei vaan, inselijonne vetää hanskaa varmaan niin monta kertaa päivässä. Se että on hyvä kysymys. Mutta kuinka pitkä niin, aika sulla on niin kuin pisin yhteen laskettuna semmoinen jakso? Niin, vailla niin kuin seksiä toisen ihmisen kanssa on varmaan ollut 10 päivää siitä asti, kun mä oon ollut seksuaalisesti aktiivinen, niin varmaan 10 päivää-2 viikkoa on jo varmaan on se pisin aika. Kyllä, joo. Nyt on taas nämä on taas tämmöisiä asioita, mistä ennen kuin alettiin nauhoittaa, niin mä mietin, että voiko näitä nyt ääneen niin kuin sanoa, no, mutta niin, tavallaan tässä vaan on tämä bussi ajettu rotkoon jo niin monta kertaa. Mutta mullakin on, vaikka mä oon ollut parisuhteessa, toki siihen on liittynyt myös semmoisia niin kuin tosi isoja umpisolmuja ja riitatilanteita. Mm. Esimerkiksi yhdessä parisuhteessa niin oltiko me 8 vai 10 viikkoa puhumatta toisillemme. Siis me oltiin niin pahoissa riidoissa. Mutta seksiä oli joka päivä. Ei. Nyt sä vesität. Unelmien suhde. Nyt sä vesität kaiken. Mutta siis niin kun pointti oli se, että jotenkin oli niin umpisolmussa, oli niin iso riita, että me oltiin 8 vai 10 viikkoa puhumatta. Siis silleen aamiaista molemmat teki keittiössä, mutta me ei sanottu sanaakaan, me ei kommunikoitu millään tavalla, tietenkään seksiä ei ollut luonnollisestikaan. Mutta sitten mä huomasin niin kun tietoja, onhan mulla siis välillä ollut semmoisia aikoja, esimerkiksi nyt kun vaimoni on ollut raskaana ja ensimmäiset 8 vai 10 viikkoa oli tosi niin kun pahaa vointia, Niin vaikea siinä on mennä mailaa heiluttelemaan, että mites nyt, kun toinen laattaa. Mutta pointti on tässä se, että sit kun sä totut siihen, et sä enää osaa kaipaa sitä. Mm. Ja mä voin sanoa, että ei siinä 8 viikon aikana tullut edes lyötyä hanskaa. Okei, okay. Mutta se oli varmaan muutenkin aika paska fiilis. Niin kaikista no totta kai näinkin. Mutta mun pointti on tässä se, että niin kuin esimerkiksi tässä Petteri, niin sä totut siihen ajatukseen ja sitten se vaan niin kuin unohtuu ja niin kuin sanoin tuossa aiemmin, että tässä niin kuin maailmassa, jossa elämme niin kuin seksuaalisviritteisen kuvaston ympärillä, selaat IG:tä, siellä on tissi persettile ja tulee naamalle ja tiedät, sä katsot ihan normaaleja mainoksia, niin siellä on joku törröllään tai äijät on ripped tai niin kuin näin, joo. Niin pointti on tässä se, että
tässä maailmassa on, ja tässä maailman ajassa on tosi haastavaa varmasti ihmisillä pitäytyä siinä valitsemassaan linjassa. Siksi hatunnosto Petterille, että hän on tehnyt tämmöisen ratkaisun. Niin, ja ehkä tässäkin niin kuin just, että esimerkiksi vertaa vaikka tähän Inselin palautteeseen, ylilautakäyttäjän palautteeseen siitä, että miltä tuntuu, jos ei saisi ikinä, niin tässäkin asiassa silleen ehkä, että kun ja veikka tämä Petterikin ja niin kuin sinäkin, että kun sitä on kuitenkin saanut ja tietää, mitä se on, niin silloin siitä on ehkä helpompi luopua kuin se, että sä elät semmoisessa ikään kuin maailmassa, että sä oot edelleenkin poikuustallella 3/3 ja unelmoit, että joskus saisit, niin silloin se tuntuu jotenkin aivan älyttömän hienolta ja saa hirveät mittasuhteet, mutta siinä vaiheessa, kun sä oot sitä seksiä harrastanut, niin voi käydä noin, niin kuin sä sanoit just, että yhtäkkiä tajuu, että no, sitä ilmankin pystyy elämään. Kumpi sulla on ollut tärkeämpää, se metsästys vai se saalis? No, vähän niin kuin ehkä riippuen tilanteista ja tapauksista, eli siis ihan ihmisistä, kumppaneista. Sekä että, ja ehkä on ollut semmoisia just tavallaan tätä juttua lukiessa, kun hän, tässä just tuli ikään kuin se ajatus siitä, että kuinka se semmoinen seksin tavoitteleminenkin on, voi olla semmoinen jonkunlainen pakkomielle tai jonkunlainen vähän niin kuin vankila, mutta semmoinen, joka hirveästi vie ihmiset aikaa ja ihmisen ajatuksia ja henkistä energiaa, niin kyllä mä niin kuin esimerkiksi muistan ensimmäisen avioeron jälkeen, mitä tässä nyt on se 12 vuotta vai kauan se nyt onkaan, niin kyllä mulla silloin oli selkeästi sellainen jakso, missä mä todella pakkomielteisesti harrastin aivan vitusti irtosuhteita. Jatkuu koko ajan, siis lukemattomat, siis todella suuren määrän eri naisia kanssa. Jotenkin ehkä vaan osittain senkin takia, että vaan muutenkin halusin totta kai niin kuin paeta sitä pahaa oloa ja syyllisyyttä ja tuskaa, mikä mulla oli siitä niin kuin erosta syntynyt. Okei, totta kai silloin varsinkin, kun oli esimerkiksi just joku aamupaa, että oli silloin aivan vitun haippi, niin se ei ollut mitään sinänsä, jahtaaminen oli ehkä väärä sana, vaan enemmänkin semmoinen, että vähän niin kuin kävi postin hakemassa, sitä ei ole kuulostanut pahalta, mutta en mä voi valehdellakaan siitä asiasta. En mä sanoisi tätä näin, jos ei olisi vittu totta, eikä se ole mitään brassailua. Hashtag repetuu. Mutta tässä Petteri sanoo näin, että nautin elämästäni ilman seksiä mieluummin kuin kokeile mitään sanomattomia juttuja. Jos saan sinua siterata, niin sä oot joskus meidän kahdenkeskeisessä keskustelussa sanonut, ei, niitä on niin paljon nähty, että ei se enää tunnu miltään. Keskimäärin, joo, siis inhottava sanoa, mutta että jos ei sen ihmisen kanssa synny jotain semmoista hyvää, oikeasti makeata connectionia, että se on vaan joku semmoinen nopea, himokas nosto, niin sanotusti, niin aika harvoin se on, siitä jää mitään erityistä muistijälkeä tai siitä jää mitään semmoista erityisen hyvää tunnetta, että ei vitsi, miten huikeat seksiä, että ei vitsi, että mä haluan tätä lisää, ja että vitsi, mä haluan tuo ihmistä lisää, ja että mä haluan sitä sen energiaa. Mä sanoin, että jaha, olisin periaatteessa voinut vaikka niin kuin stikata handuun, niin olisi tullut vähemmän sotkuun niin kuin kaikilla. Tässä sä pohjustit hyvin mun seuraavaa kysymystä, että mä vähän nyt haastattelen tässä sua, niin onko sulla koskaan tuommoista jälkeen tullut semmoista, no, itse inhoa semmoista, miksi mä tein tämän? Ei sinänsä, koska kuitenkin aina kaikki sijoitus on silleen, niin kuin, että sit aina on jäänyt silleen sellainen hyvä fiilis ja semmoinen, että ei ole ikinä ollut mitään semmoista ikäviä jälkipelejä tai mitään muutakaan tämmöistä niin kuin ollut. Ehkä enemmän sitten ollut semmoiset, että jos jälkeenpäin olisi ollut sitten toinen, olisi halunnut ehkä jotain niin kuin tapailla enemmän tai semmoista, mutta että nekin on, mä oon kuitenkin aina yrittänyt hoitaa silleen niin kuin herrasmiesmäisesti, mutta ehkä enemmänkin just sitä, että no, miksi mä taas lähdin mukaan tähän tietyn tyyppiseen omaan semmoiseen itsekkääseen, siihen, että lähtee mukaan sellaiseen, mikä se nyt on, siis tämmöisen ajatuskehään tai siihen toimintamalliin. Sen, niin, jossain hybriksessä. Siihen käytösmalliin, mistä on ajatellut, että no, et, haluanko mä näin niin kuin käyttäytyä näin, mutta sitten kun joku tulee ja ilmaisee sulle sitä, että hei, että sä oot hyvän näköinen ja lähdetään paneen, ja sitten okei, no lähdetään vaan. Ja sitten sä tulet, että no miksi mä taas lähin, vaikka mä just äsken ajattelin, että en mä nyt ihan kaikkien kanssa lähe. Saanko esittää semmoisen aika äkkiväärän teorian? Niin. Mä oon jotenkin niin kuin
miettinyt tätä, ja mä en tiedä, olenko mä hirveän niin kuin off rails tämän teorian kanssa. Mutta vaikka tässä olisi maailman komein mies tai kaunein nainen, yleensä mä uskon, että tämä päätää enemmän miehiin, koska miehet ovat eläimiä. Maailman komein mies, jolla on kaunis nainen, mutta se menee baariin, ja mikähän olisi semmoinen poliittisesti, ei välttämättä hänen levelillään oleva nainen osoittaa kiinnostusta. Niin, jokainen voisi miettiä itse, mikä se nyt on se leveli. Niin. Mikä on kaunis, niin, mikä on mies, komea ja mikä on kenenkin leveli. Nämä on hirveän suhteellisia käsitteitä. Nimenomaan. Mutta mies helposti haksahtaa, no siis totta kai mä nyt kärjistä, mutta helposti haksahtaa siihen omaa leveliään alempana olevaan naiseen, koska halutaan niitä päänahkoja. Niin, se hivelee hänen egoaan. Nimenomaan. Joo. Onko mä väärässä? Et ole väärässä. Niin. Kyllä sä tiedät, että on väärässä. Näinhän se menee maailmassa. Mutta samaan aikaan väitän myöskin, että on aivan turha meidän miesten kuvitella, etteikö naiset olisi ihan yhtä lailla tällaisen käytöksen niin kuin piirissä. Etteikö naiset käyttäytyisi samalla tavalla. Kyllä mä tiedän, että naisetkin päänahkoja keräilee. Vittu hyvä niin! Onko näin? No todellakin näin on. Totta kai, siis niin kuin, mä en yleensäkään niin kuin ymmärrä sitä syyllistämistä, mikä liittyy naisiin, joilla on paljon seksikumppaneita. En mä ainakaan tiedä, että niin tämän ikäisenä, että joo, tapasin nyt jonkun itseni ikäisen naisen ja mä olisin hänen niin kuin neitsyytensä viejä. Niin kyllä se olisi musta vähän vitu ahdistavaa, että pitäisi mun nyt opettaa niin kuin aikuiselle akalle nämä hommat kädestä pitää. Että parempi se, että siellä on niin kuin joku muutama sata alla, että se on vähän niin kuin jo oppinut temppuja. No mikä siinä on kauheita, about saman verran niitä on mullakin, niin tiedätkö, niin kuin, miksi olisi... No eihän niin kukaan pärjää noihin lukuihin, mitä niin, mutta miksi olisi niin sille naiselle sen pahempi? Ja tässä ei se järvi soutamalla kuulu, korkeintaan vähän pyöristyy sieltä rannoiltaan, mutta... Miten se olikaan siinä jossain biisissä, että ei kukaan sukella järveen, missä on levää? Niin, mutta toisaalta, missä kukaan haluaisi laittaa järveensä airoon, joka on ihan vitu homeessa. Mutta tässä tullaan meidän kahden väliseen eroihin, koska mullehan toi on, niin kuin tiedät, niin, me ollaan puhuttu, mulle toi on aina jotenkin semmoinen, mutta se johtuu mun omasta, onko se sitten niin kuin mun omasta egosta? Egosta ja epävarmuudesta. Just, mä luulen, että ei niinkään egosta, mun omista epävarmuuksista kumpuamassa. No eikö, ne on vähän sidottu toisiinsa? Varmasti näinkin, omalla tavallaan kyllä joo, mä oon valmis myöntämään sen, mutta jotenkin itse on aina ollut... Aina aluksi hieman häpsingissä siitä uuden kumppanin kanssa, että no kenen kanssa se on ollut. Vähän epävarma siitä, että no pystykö mä tarjoamaan saman mun kumppanille kuin esimerkiksi joku hänen eksänsä tai jotain muuta ja näin. Ja se on aiheuttanut joskus siis epämukavia tilanteita. Aina siihen saakka, kunnes mä olen itse saanut niin kuin vakuutettua itselleni, että kyllä minä riitän. Ja tämä on niinku tämä, kun esimerkiksi meihin projisoidaan paljon sinun ja minun, toki me ollaan hyvin erilaisia ihmisiä, niin meihin projisoidaan paljon semmoisia käsitteitä, määriteitä, niin kuin alfa-uros ja siis tätä niin kuin näin. Ja mehän itse puhumme siitä niin kuin kieliposkessa. Onko se kieliposkella vai kieliposkessa? Ja nyt kieliposkessa. Kieliposkella tehdään jotain muuta. Niin, sitten. Mutta siis pilke silmäkulmassa ja naureskellen, koska olemme sen näköisiä kuin olemme. Mut jälleen palataan siihen mun huonon itsetuntoon ja epävarmuuksiin, jotka totta kai on tullut niin kuin epäonnistuneista suhteista ja pettymysten kautta. Ne ovat betonoituneet tuonne mun sieluuni, niin ne vaikuttaa edelleen sitten semmoisissa suhteissa, niin kuin ihmissuhteissa, mitä luon tai on luonut. Ja se on sille kumppanillekin tosi raskasta. Ja hän joutuu vakuuttelemaan, että kyllä sä riität. Koska eikö se vakuutus ole se, että se jää siihen sun kanssa? Mä tiedän. Sehän se tiedän, vakuutushan mä tiedän on järjellisesti siinä, sen, mutta mun päivä. Sydän ja ei tiedä sitä. Jos, se olisi, jos ne muut olisi parempia, kai se olisi vittu niiden kanssa. Mutta kun tää on tää vitun ongelma, että totta kai mun järki sanoo, että näin se on. Just näin. Mutta sit kun mieli tai sydän tai mikä herta ikinä sanokaan, että puhuu se pieni piru tuossa olkapäällä, että vittu, sulla on niin pieni muna, ei susta koskaan mihinkään, vittu, sä oot läskipaska, vittu, sä oot tyhmä. Se on vaan minä jatkoilla. Kyllä. Yes. Yes. Mutta mun pointti on tässä se, että mä uskon, että tosi monet miehet kärsii samankaltaisesta tilanteesta, mutta kuinka moni sen uskaltaa myöntää niin kuin ääneen, ja totta kai mäkin olen tätä puntaroinut terapiassa, kun mä oon käynyt, että mistä tämä niin kuin johtuu. Kyllä. Ja ollaan päästy siihen juurisyyhyn,
tietyllä tavalla, että mistä se kumpuaa. Ja nyt mä oon niin kuin onnellisessa tilanteessa ja mä tiedän, että mä riitän, mutta kun on pitkään käynyt semmoista keskustelua itseni kanssa, että riitänkö minä vai enkö minä riitä. Niin, no mutta siis... Eikä siihen auta mikään muuta kuin aika. Ei autakaan. Ja just tavallaan se, että... Niin, siinä vaan näkee ehkä jotenkin, että jotenkin toi on mulle niin kauhean vieras ajatus jotenkin se että no okei, mä ymmärrän, että mä oon ehkä vähän niin kuin seksuaalisesti vinksahtanut muutenkin, että mä oon ehkä vähän liiankin kiinnostunut kaikesta niin kuin siinä mielessä tommosesta niin kuin... Mut kun mun pointti tuossa äskeisessä monologissa oli se, että varsinkin kun meihin yhdistetään semmoisia attribuutteja, mikä on niin kuin ikään kuin liittyen johonkin miehisyyteen tai tietyllä tavalla miehenä olemiseen, niin se samanaikaisesti, niin kuin ollaan tässä pitkään jo jauhettu sitä, että kun te näette vaan tämän kuoren, ette te tiedä, minkälaisen epävarmuuksien labyrintissä mä kuljeskelen. Mä luulen kyllä, että enemmänkin siis sen, minkä takia, jos tuommoisia attribuutteja meihin liitetään, niin ne liitetään nimenomaan sen takia, että esimerkiksi se, että me puhutaan näistä asioista, että sä puhut noista tunteista tässä avoimesti, etkä esitä olevas mitään muuta kuin sä oot. Et nytkinhän sä puhut suoraan sydämestä, etkä esit vedä mitään vitu roolia, etkä pullista, ja ei muakaan. Niin sun on helvetin helppo lähteä, että jos mä nyt, sä tiedät, että mä oon oikeasti sitä mieltä, että mun mielestä on parempi, että sitä on, että mä oon mieluummin naisen kanssa, jolla on 1000 kumppania, kuin ei yhtään kumppania, niin sun on hirveän helppo lähteä siihen mukaan. Joo, vetä samankin, vähintä 10 000. Mut sen sijaan sä myönnät suoraan, että sä et pysty siihen. Mm. Se on sitä oikeata, jos me nyt oikeasti heittelytään taas pitkästä aikaa tähän alfa-uhrauksen käsitteeseen ja pistetään samaa ihan siihen vielä get the fuck out of here perään, koska se ei ole vielä tänään tullut. Sama raha sekin. Ja jotta hetken aikaa on ollut alfat radalla niin sanotusti, niin se on sitä aitoa ja oikeaa semmoista, just kun ollaan puhuttu tästä, että vitut jostain toksisesta maskuliinisuudesta. Jos olet toksinen ihminen, niin silloin sä et ole maskuliininen. Maskuliinisuus, se on, sä oot joko maskuliininen tai sitten sä oot toksinen, mutta sä et ole toksisesti maskuliininen. Näin mä niin kuin sen näen. Ja me ollaan tässä puhuttu, niin tuohan on sitä semmoista aitoa, oikeaa, rehellistä maskuliinisuutta ja jopa niin kuin jollain tavalla siis esimerkillisyyttä, jos niinku tätä tämmöistä karmeita termiä halutaan käyttää, että joku mitä me tai sinä tai minä puhutaan, että se voisi toimia jollekin jonkinlaisena esimerkkinä tai ajatuksen ruokana, niin tostahan se kumpuaa. Ja toi on sitä todellista, eikä niinku se, että nyt kaikki ajattelee, että me ollaan äijiä, mutta oikeasti me ollaankin nynnyjä. Fuck that shit. Me oltaisiin nynnyjä, jos me puhuttaisiin vittu suoraan, jos me esitettäisiin sitä paskaa täällä. Niin missä se menee, se nynnyn ja äijän raja? Nynny lähettää Repeselle viestiä, että mietin nyt, miltä sustakin tuntuisi, jos se olisi pimpsaa vittu. Pimpsan saamisesta, tuossa kun äsken puhuttiin noista seksisuhteista ja kaikista muista, niin... Siitä on puhunut vähän muutkin tässä viime aikoina. Just näin. Sä taidat tietää, minkä mä ajan. Kyllä mä tiedän, mihin mä olen menossa. Hyvä ystävämme, mies, joka myös on valintansa tehnyt, Tuomas Enbuske. No en mä tiedä, että lausuntojen jälkeen mä vähän nyt vielä niin kuin harkitsen, että kuinka julkista meillä kerralla niistä. No, Tuomas on huippu. Mä en myy veljeäni. En mäkään. Tuomas on upea ja Sarasvuo Jari tekivät, tai tämä liittyy Tuomaksen tekemään Enbuske ja miljonäärit, tai Enbusken miljonäärit nimisen podcastin. Joo, joku tämmöinen on. Ja tämä herätti aika paljon keskustelua iltapäivälehdistössä, tämmöiset erilaiset lausunnot, mutta me vähän jauhettiin siitä etupeltoon. Sarasvuo Jari, joka on tunnettu tämmöisenä, no, Trainers Housein omistajana, toimitusjohtajana ja business-orientoituneena. Siis helvetin rikkaana, totaalisena vitun egomaanikko sekopäänä. Ehkä Suomen eniten eli, itsensä rakastuneena ihmisenä. Ja siis hieno mies. Hieno mies. Eli toisin sanoen tämä hänen lausuntonsa aika linjassa kaiken kanssa, mitä hän niin tavallaan on. Niin tässä kyseisessä podcast-jaksossa Sarasvuo kertoi tällaisesta, miten se oli meni, että voi, jos ihmiset tietäisivät, että on olemassa tämmöinen niin kuin julkisten niin, seksirinki niin, tai joku niin, tämmöinen, missä julkikset panee toisiaan ristiin. Niin hän puhui siis siinä podcastissa tähän tyyliin, että julkisuuden henkilöillä on lähtökohtaisesti semmoinen ikään kuin, että he, vaikka ei olisi ikinä tavannut, niin kun tapaa ensimmäisen kerran, niin on jo vähän semmoinen, että ikään kuin tunnettaisiin jotenkin.
ja se on... Miksi? Siis me ei olla tarpeeksi julkisuuden henkilöitä, koska mua ei ainakaan opastettu tohon suuntaan. No ja siis sitten kun hän jatkaa tästä vielä, että sitten on myöskin, että myöskin julkisuuden henkilöiden kesken on paljon tämmöistä, että on ihan semmoinen ikään kuin pakonomainen tai pakkomielteinen tarve ikään kuin käydä koeajamassa toisia julkkiksi, eli että kaikki julkispiireissä nussii ristiin ihan raivolla. Missä ne piirit on? Ja että kaikki tämmöiset jopa hyvämaineiset julkisuuden henkilöt tänäkin päivänä, voi kumpa tietäisi. Niin. Kyllä, mä just näin. Missä ne piirit on? Miksi meitä ei ole ohjatkaa päästetty? Ohjatkaa meidät, me niin, olemme julkisuuden henkilöitä. Niin, että jos joku on kellonut, että me ollaan julkisuuden henkilöitä, ilmeisestikään ei olla, koska mä en ole ikinä nussinut yhtä ainoita julkista, eikö korjaa yhtä olen, ja sen kanssa mä päädyin naimisiin, niin vittu Jari. Jari. Ja Tuomas, mä luulen, että se on meidän frendi. Kolas. Sä et olekaan enää meidän frendi, kun sä et ole päästynyt meidät julkisten seksipiireihin. Mutta siis aika muista sitä asiaa. Mä luulen, että tuossa on kyllä liitu ollut nyt aika paljon. Tää siis, mistä me tiedetään, onko se 90-luvulla ollut tuollaista, mutta mun on Mutta siis tosiaan se, että kun Sarasvuo, paitsi että hän on julkis, niin hän on myöskin vitun rikas. Ja kun no sä oot vitun rikas, niin... Se vielä lisää sitä semmoisten tietynlaisten lokkien ja golddiggereiden määrää. Joo, sun mutta tossahan ei ollut niin kyse siinä, että onko lokkeja tai golddiggereitä, vaan kyse oli siitä, että kaikki ovat julkiksi ja julkikset nussii keskenään. No, mutta toisiaan. Suurin osa suomalaiset julkikset on vitun köyhiä. Ai sä tota kautta, joo. No mitä joku julkisuuden henkilö voi hyötyä siitä, että se panee Jari Sarasvuon kanssa? No vaikka, maksaako Jari sille? No tulisi vaikka sen mies, jos se saisi elää sen rahoilla. Eli sugar daddy-ilmiö. Niin, tai vaikka ihan vaan niin kuin ilmiö nimeltään vittu parisuhde ja avioliitto. En mä usko, että niin kuin hänen nykyinenkään virpinsä nyt niin kuin sillä hiihtämällä on mitään miljoonia tehnyt. Enkä mä sano, etteikö siis ymmärrä, mä tarkoitan vaan, niin kuin, että kuitenkin miksei se motiivi voisi olla. Siis se niin kuin lisää sitä houkuttelevuutta aina myöskin, jos olet vielä vitun rikas. Oletko niin kuin eri mieltä? Jos olet julkis, niin sä olet haluttavampi. Jos olet rikas julkis, niin sä olet vielä haluttavampi. No mä kysyn sulta näin päin. Tapaat naisen, joka on julkisuuden henkilö. Hän on hyvin rikas, mutta hän ei esimerkiksi ulkonäöllisesti viehätä sua. Niin olisitko valmis dyykkaamaan granaattiin, heittämään kroppaa likoon? No, se nyt vähän riippuu. Enkä sano, etteikö Sarasvuo ole... ulkonäöllisesti. On, ihan se komea ja fiksu, ja siis sillä tavalla, niin kuin, eikä tämä nyt ollut semmoinen mikään dissi niin kuin häntä kohtaan, vaan mut sitä niin kuin semmoista, että eihän siinäkään niin kuin julkismaailmassakaan kaikki julkiset eivät ole taas samanarvoisia. Ei olekaan, niin kuin, me ollaan ö-luokan. Niin, ja samalla tavalla se, että siellä on paljon ihmisiä, jotka on julkisuudessa, mutta ei tienaa juuri mitään. Sitten kun on tämmöisiä henkilöitä, jotka tienaa ihan vitusti, niin... Mutta siis olisinko valmis dyykkäämään granaattiin? No sehän nyt ihan sitten kuitenkin riippuu siitä granaatin niin kuin laadusta ja tasosta. En mä nyt tietenkään oikeasti voisi harrastaa seksiä sellaisen ihmisen kanssa, joka oikeasti olisi musta vittu vastenmielinen. Mutta jotenkin mä niin kuin samanaikaisesti, kun toi on toi kiss and tell-kulttuuri. Mm-hmm. Toki Sarasvuolla on niin paljon, mitä hän sanoi, että hänellä on 30 miljoonaa, jos hän realisoisi kaiken niin minimihintaan. Mm-hmm. Hänellä on paljon fyrkkaa, eikä mikä ole enää penneistä kiinni. Mutta jotenkin tuommoinen niinku kiss and tell -vasikointikulttuuri mun mielestä on vastenmielistä. Niin. No joo, mutta hänhän siitä tässä jutussahan taas, niinku, tai se mä jostain lehdestä siellä luin. Vai niin siinä, joo, totta kai se on vastenmielistä, mutta hänhän myöskin sanoi, että tässä ei edes ollut kysymys, että ei tässä, että nimenomaan se on vaan, että julkikset vaan haluaa panna toisiaan. Tätä kuvaahan hän tässä loi, että siinä ei edes ole edes kysymys mistään tämmöistä niinku kiss and tell -jutusta. Mm. Että edelleenkin mä vaan peräänkuulutan, missä ne vittu julkista seksipiirit, miten sinne pääsee mukaan. Mutta joo, niin tämä kiss and tell-homma, tämä nyt on tietysti ihan oma ilmiönsä. Ja se ei ehkä sitten kuitenkaan, niin kuin, että musta tuntuu, että sehän on vähän Suomessa jo vähän laantunut tämmöisten salarakkaiden Marika Fingerus, Martin Aitolehti, tämmöisten tukiaisten tämmöisten niin kuin myötä. Että se on varmaan just joku, mikä tämä yksi vittu, Pajakajutta, en mä nyt ole, joka vittu kehitteli näitä valehtelijat näitä raskauksia, ties kenelle ja näitä, niin se on nyt varmaan se viimeinen. Niin kuin. Olis mikä Vajakajutta? No, keksin sen tietysti. Eikö se aika hyvä? No itse aika hyvä, Vajakajutta. Se oli ihan hyvä. Onneksi ketään ei nimetty, niin ei ole tarvitse odotella mitään kunnialoukkaus. Niin kuin mä eten muista sen. Mun mielestä niin kuin tavallaan tuollaiset ulostulot, joo, ne on ihan raikkaita, ja varmasti tässä tullaan taas siihen, että koska
se, että me ei tiedetä siitä mitään, tai tollaisesta julkisten seksiringistä, niin se ei poista sitä faktaa, etteikö se voisi olla olemassa. No, onhan se varmasti olemassa. Niin kuin sanottu, mutta meille ei ole vaan tullut vaan sinne kutsariin, että tulkaas pojat bileisiin. Tulkaas pojat rinkiin. Tulkaas, että me halutaan teidät messiin. Meillä ei vaan riitä. Niin. Koitetaan nyt vaan tajua ja lyödä se meidän kalloon. Kyllä. Meillä ei vaan riitä. Eli tästä nyt terveisiä sinne ydinlautakäyntäjille, että ei meilläkään ihan kaikkea riitä. Että kyllä mekin ollaan jostain katkeria. Pitäisi sopiva tekee paksia niin kuin sarasvua, niin pääsee rinkiin mukaan. Sen sijaan, niin. Paljon meillä on aikaa. Meillä on aikaa sen verran, että mä kerron tämän vielä loppuun, että me ruvetaan painaa tota noin, niin sen sijaan, että me nyt katkeroidu tästä asiasta, niin me ruvetaan painaa nyt fyrkkaa sen verran, että me oikeasti päästään sinne rinkiin, jos se siitä on kiinni. Eikö se näin ole? No mutta, olkoon se nyt meidän Antimme tämän viikon osalta. Pistetään. Sampalinnassa ollaan. Teflon Brothers esiintymässä täällä torstaina 5.8. Jos tuota muuten kuuluu äsken jotain jytinää taustalla, se johtuu, että tänään nauhoituspäivänä täällä on, tai oli, Gazelli esiintymässä. Soundcheckia tekevät tuolla taustallaan. 8-bit Brewingin oluita juodaan, ja ehkäpä jo ensi viikolla otamme varaslähdön meidän omaan Ananas Passion Hedelmä Sour Game Over -nimiseen olueeseen. Game over. Game over. Fucking over, man. Satana. Joo. Game over. 7.8. Kerahalleilla, Espoon Kerassa. Otetaan yhdet bissen lanseerausbileet esiintymässä muun muassa. Siellä on Jacobi, on Temperature, on Supertyyli, on Töölön Ketterä, Pale Face, Daddy Ketterä Pales. Pistää kiskan kiinni. Ja Daddy Pales pistää sitten patinoituneet runomiehet sieltä ja kaikki mahdolliset. Ja syntynyt rellestään, niin kuin repesetä. Ihanaa.fi on se paikka, mistä haetaan kaikki seksirinkiin tarvittavat tavarat. Tai siihen asti, kun pääsee seksirinkiin, niin voi hakea ihanaa.fiiltä. Oikeasti. Me siviilit. Menin käymään rennellä yhtenä päivänä, niin siinä oli käytetty flesu ja hirveä määrä spermaa siinä pöydällä. Siinä oli useammasti vedetty samaan, niin se oli vähän valonnut sieltä saumaista läpi. Koodilla otetaan yhdet -10% alennusta 100% tyydytystakulla osoitteessa ihanaa.fi. The Park Hietsu, koodilla otetaan yhdet loppukesä. Terveisin Mamba, vielä on kesää jäljellä, 60 euroa, kortti sinne ja todennäköisesti syyskuun puoleen väliin. Ja sitten Aurinkolahdessa Helsingin Vuosaaressa löytyy padelkenttä. Arkisin 10-14, 25 eukkii tunti, koodilla otetaan yhdet. Sekin löytyy sieltä Park Hiatsun sivulta nämä varausohjeet myöskin. Yes. Next Story, äänikirjat, e-kirjat, niin kesä special Repesedän synttärin bonuksena, koodilla otetaan yhdet nextstory.fistä. Se 45 päivää kokeiluaikaa. Ja Dick Johnsonilta löytyy meikäläisen omaa partaöljyä, Holy Watery ja kaikkea muuta maskuliinisen tai feminiinisen fasiliteetin ylläpitoon. Tiedä, fasaadin ylläpitoon. Fasaadin ylläpitoon. Koodilla otetaan yhdet 15 kaikille. -15% koko ensi viikon ajan. Ja muistakaa sitten, että torstaisin kello 20 olemme Twitchissä, twitch.tv kautta otetaan yhdet live. Twitchin paskimmat läpät ja kylmemmät juomat, jauhamme paskaa siellä. Ja käykää ottaa haltuun Helsingin vene Instagramissa, ja jos haluatte hauskan iltapäivän päivän viettää, niin oe että! Ja erittäin lämmin suositus, ja otetaan yhdet podcastin tarjoaa Kalevala Kasino.